Tervetuloa Fysiikan kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä fysikaalisia kielioppirakenteita drilliharjoituksina. Lausun jokaisen drillin kahteen kertaan. Jälkimmäisellä kerralla sinun tulee toistaa drilli mukana. Opettaja Kamel Butsein ja Spittarein varustautuu matkaan ja Geiger mittarein. Opettaja Kamel Butsein ja Spittarein varustautuu matkaan ja Geiger mittarein. Käy opettamaan kenkinensä nätteineen, spektriä sähkömagneettista säteineen. Käy opettamaan kenkinensä nätteineen, spektriä sähkömagneettista säteineen. Kaukosäätimellään hän infrappunailee, säätämisessään kauan sössii munailee. Kaukosäätimellään hän infrappunailee, säätämisessään kauan sössii munailee. Vinon hän meihin katseensa muljauttaa, mikroaalloissa varpaansa huljauttaa. Vinon hän meihin katseensa muljauttaa, mikroaalloissa varpaansa huljauttaa. Välähtää hälle raadon alfa säteilee, se urostelee alfa jopa täteilee. Välähtää hälle raadon alfa säteilee, se urostelee alfa jopa täteilee. Opettaja lahjakas kielellisesti, vaikuttaa meihin hän myös mielellisesti. Kuorii hän oppilaansa syvän jäästäkin, säteillä alkaa meillä yläpäästäkin. Kuorii hän oppilaansa syvän jäästäkin, säteillä alkaa meillä yläpäästäkin. Kudosmuutokset oireineen niukkasineen, lääkäri huomaa PET-alkeis hiukkasineen. Kudosmuutokset oireineen niukkasineen, lääkäri huomaa PET-alkeis hiukkasineen. Pulppuaa uutinen radiolaineisiin, äidinkielen maika sotkeutui aineisiin. Pulppuaa uutinen radiolaineisiin, äidinkielen maika sotkeutui aineisiin. Tunnelin päässä hämöttää aisteissa vaan, näkyvä valo kun hän on maisteissa vaan. Tunnelin päässä hämöttää aisteissa vaan, näkyvä valo kun hän on maisteissa vaan. Opettaja lahjakas kielellisesti, vaikuttaa meihin hän myös mielellisesti. Opettaja Kamel Butsein ja Spittarein varustautuu matkaan ja Geiger mittarein. Opettaja Kamel Butsein ja Spittarein varustautuu matkaan ja Geiger mittarein. Thank you.